se oikein nyt etsii? Left. Oh. Ei tuollahan No niin, auttaa. nyt tää on 1 XL. Nyt hetki meni täytys. Miten tää tehtiin? Kuulua. Ai niin, ja sitten semi-autolle suoraan. No, minkä aseen sä otit? Mousin. Mosing. Eikö meillä kummallakaan lähi? Mä löysin Golden Watchin siitä tuosta ekasta laatikosta. Jaa. Ota siihen se. Mulla on. Ota siihen se. Saat ainakin rahaa sitten, jos me selvittää. Koitetaan nyt saada sut sieltä mudasta poikkeen. On mulla 1,6 miljoonaa nyt. Eilen tuli vähän rahaa. Hyvä. Yes. Mutta saa sulle semmonen stable. Pistäänpä 4X. Missä sä sitä säädät? Pystyykö sitä säätelemään? Jos sulla, Oi! jos sulla on säädettävä. Joo, mulla kyllä on tuolla varastossa, mutta en ottanut ton 2X. Käsivuotta, onko mulla bandagi? Onhan mulla. Miten juoksin tänne Varmaan tulee kohta tosta. Vaikuttaa vähän siltä. Joo. Katoppa vähän sinne. Kun tässä puut äsken, missä Minä olen kunnossa. Hei, nyt on lähellä. Ei missä on. En näe, ei se osu. Se ei osunut, mie osuin. Tapoin. Muhu osu melkein kertaan, kun mä juoksentelin tuossa. Älä mene suoraan siihen. Ne väittää, että sillä on... Okei, sillä ei ole kyllä välttämättä tiimeitä, nyt varo. Tää on saatana hyvä aikaansa. Tän okei, mulla tässä on saatana hyvät panokset. Oli tää aito. Molotovi. Otan kyllä tonta toisen aseen. Surgical kittikin. Hei, tässä on sulla reppu. Niin. Otappa niitä kittikin. Mulla noita on. Ai ei. Ihan nobo oli kyllä tuo vihu. Se tiesi, että meitä on 2, koska me ollaan erinäköisiä, eri aseet ja silti se puski. Se luuli, että se on, en mä tiedä, kun siikun mägä. Se ei oo ampuko sinun yhtään luotia, kun nää mägäsi mitä kuuluu. Ampu se mua jonkin verran, siis se ampui ihan putiin. Varmaan vaihto lippaan sitten. Tuo botti on vähän trippaa oikeesti. Mä pääsin vihdoin sinne vitun mikä master rankki olikaan. Niin. Tapoit just jonkun? Ei. Tuo vittu bottia meikästä. Laakassa joku 100 kutia. Tuohon kellari. Tuohon Jammuselän kellari. Jammu sitä odottaa. No. Mä tietää mitä panoksia tässä on. TST-ammu, Remova-ammu. Video on sitten käynnissä vaan, että niin. Ei nyt mitään kovin kummoista. Pihui. Joo, mä oon tässä ovella. Ei tuleeko ne tuosta? Katsotaan nämä mustalaiset. Ei, mistä ne tulee? Tässä kuuluu jotakin. Ootko se siihen? Se on pihalla. Se on varmaan se. Oi jumala, se on botti, mitä sä just kuuntelet. Tässä on mun. Oi! Mistä?
LCD. On aika... Vähän vaan 10 tonnia. Ne oli kyllä aika paska. Meidän pitää kyllä, heti kun saadaan TV Station auki, niin vittu, sinne kyllä mennään. Tai siis siihen kun saat, niin sinne mennään. Mm. On pelin toisiksi pien mappi. Paljonkohan pieni? Ei oo pieni. Mutta se on silti ihan todella hyvä. Multimeter. Katsotaan mitä on noita... Pitäisikö lähteä? No ei me kyllä ei. Military Sitä computer. lähteä vielä. Pitäisikö lähteä tuonne kirkolle? Hei, disketti. Joo, lähdetään... Sigma. Kunnon hyvä. Wintercoat. Siis menin ostin Armoryyn 500,000 avaimen. No, ei siinä ostin, sä katoin, ei vittu, tällä vaan 3 käyttökertaa. No, meenpä sinne. Sitten löydän sen paikan, mistä ne auki sen cost 2 durability. Eli se oli kertakäyttöinen basically. Jää. No, oi vittu. No, sit oli sinne, no, täällä on parempi ottaa hyvä. Ei edes 100 tonnin eestä. Kaikki ammukset menee näihin botteihin. Pitää ottaa ääntä joku haulikko ja sillä ne aina tappaa. Mä käytetään randomi asetta, kun tässä on huonot panot. Vatira. Tänne ei kyllä lähetä viittaa. Tai mä ottaa botteja varten tämmönen huono ase. Ei mulla kyllä mitään, mitä mä tänne haluaisin laittaa vielä. Enpäs käytä vielä. Ei ole strategisesti järkeä käyttää. 2 kalenteria on tuolla jos haluat. Bottle opener. Mä löysin Bottle bleachia. Urea. Tällainen urine. Phone. Rikkinäinen phone battery. Otetaanpa se. Ampuko siellä joku vai? Mitä täyttää mosingi taas? Mosingissa Joo. näin pieni lipas, vaan 5. Sehän saa isomman. Eiks minun mielestä saa ainakin. Se Tässä on mulla kai ehkä siihen joku toinenkin meidän Mosingi BSD-hen. Tää on se normaali Mosingi. Vaikka pitää ääntä. Se ei täällä välttämättä ole. Tuolla on vaan toikin nyt maata. Niin. Yläpuolella on kyllä hyvin mahdollisia. Voiko olla? Varmaan kyllä botti. Keheiti. Mä luotovin meidän turvaksi. Mä kärjistelen niitä sitä pois. Jaha, se on botti. Joo. Niin on, mutta se menee tuon sisään. Niin, siellä voi olla hyvin. Mä kyllä näpytän niin kovaa, että en pidä full automaattisesti. Niin tässä oli ikkuna, mutta oltais voitu ampua. Mä en saa tällä niitä keycardeja. Long weapon case. Eipä täällä oo mitään. Kellari. Mä en papan kellari. Mistä sä sinne pääsit? Täältä. Pusista. Oi AK-102 jos haluut täällä. Mä kyllä... Täs mahuu mulla Ota vaan. mitenkään. Ota toiseksi asseeksi. Tuo on varmaan parempi kuin tosi. Tai sillä. Niin ne tosta haulikosta on kyllä parempi.
Katsottava paljon ammuksia. Puolet. Täällä on... Mitä ammuksia se käyttää? Öö... Mm, Oota. Sehän näet se siitä, kun se 5.56x45. Täällä on niitä. No niin. Onko Tuossa ne laatikossa. onko ne hyviäkin? Ja harmaita. Joku on jotakin. Mutta on nyt... Kyllä ne botteen tappamiseen menee ihan hyvin. Mä löysin ton. No draw the flashbang. Flash, bang, dang, dang, dang. Flash, bang, dang, dang, dang. Tekijäoikeudet tulee video. Tai Ei, siitä, että mä laulaan. ei varmaan tuu. Toivottavasti. No draw the flashbang. Flash, bang, dang, dang, dang. Ai. Minnehän mennä? Epstein raped this asshole. Mikä me mennään? Jumis. Oo, mennään vaan. Sä et kuulu yhtään, mitä mä just sanoin. Eiköhän mennä Epsteinin mansioniin. Ei. Ai. Me mennään Epstein saarelle. Ja sinne meni yliopisto. No niin. Pistetäänpä 4x nyt suoraan, katsotaan tuonne. Tuossa on botti. Tuossa on botti. Se näki meidät. Tuossa on miten kuollut paha botti. puhaa. On se aika iso pudotus. Itä vaan kyllä. Hei, mä selvisin. Menikö siellä? Ei. Eka kerta. Aina on kuullut. Ai mun jalat. Oi. Disinfect. Hyvä, kun sitä ei sitä tarvitse tässä pelissä. Se olisi hyvä, kun se pitäisi disinfecta haavat, mutta ei pitäisi voi. Kova surullista. Aloitetaan tämmönen ase, jos haluaa. Propataanpa tää botti tähän ihan kokonaan. Onks tällä mitään arvoa? No ei. Mä on 3 tonnia. Enpä minä sitä ota. Pro Toolbox. Bioscan Varmaan kun... pitää ottaa. Hei, mennäänpä tänne. Epsteinin hienoon taloon. Siinä on kuuluu ammuskelua Epsteinin talosta. Hei, missä siellä oot? Mä haluan testata yksi asia. Hei, pysy paikoilles. Oi! Nää kyllä kestää pitkään ja kuulokin menee. Nämähän on hyviä. Oi! Tänään CS niin meni ihan paskasti. En oo pelannut pitkään aikaan, niin ei oikein. Mä otan sen kun Faceit-mapin, mutta se ei toiminut. Oi! Se aukasti jo. Ne jätti ne rahaa. 4 Ne- vuotta. Okei, eli sillä on väkisin jotain parempaa sitten. Nuo on nimittäin oikeita. Mutta Oi, kaivaa. oi. Eikä pistää vähän ison. Laitoit saisko. Täällä sivussa pelaaja ehkä. Kato tuonne vähän. Onko mun pitää less than half. Mulla on niinku 1 tai 2 ammusta. Missä on merkka? Lähti sisälle päin. Joo, mä laitan aseita tähän mun singiin. Mitä? Ammuksia.
Missä? Tapoin. Oliko se oikee? Oli. No. Mä tapoin 2 oikeata pelaajaa. Mä melkein kuolin tuolle, mulla on kaikki Skara punaisella. L. Tää on tää mun, mikä mulla joskus oli ihan selvästi. Hei, mitä sä siellä mun podia luuttailet? Ei, sehän on mun, kun mäkin sain tätä. Ei, No täällä joo, on sellainen mä kunnon tapoin sen. armoria. Finis. Tuo on huonompi kuin mun. Täällä on ihan hirveesti milkittejä. Tää ei kyllä mitään hyvää ole. Mut se kabeli. Otetaan. En mä kyllä tuota. Tänne puoli tää toinen. Joo. Täällä on Makasine muutama full. ase. Tää ei saa Muutama ampunut tää SMG. toinen, tää huono pelaaja. Niin mähän ammun tätä. Mitä? Mähän tykitin tätä vaikka kuinka, mä en saa katsoa Oli se tätä. toinen. Koska sen toisen mä tapoin heti melkein, kun se katosi. Mä tätäkin kyllä Tai kerran. lähti sinne Kerran mä kaukaan. kyllä tätäkin ammuin johonkin. Tai se oli huti. Hei, mehän päästään tuolta helikopterilla poikke. No niin, Mulla on hyvä. 2 metriä. Mitäs aseita Minäpä täällä lähden on? Eikä mitään hyviä. Minäpä lähden vetämään tänne hiileen. Eiköhän meillä ole se ovi kiinni. Jotkut lähtee jo helikopterilla. Onko siellä kaapissa edes mitään hyvää? Kunnon Että tietokoneet. turpa kiinnittää mun hahmo huutelee täällä vaan ihan kunnolla. Mulla on vielä ylipainoakin ihan kunnolla. Ylipainoakin. No, mulla on ylipainoa. Onko minä vaan myös pyöriikö tuolla helikopterin siivet? VGA display cable. Ei tää oo kyllä VGAta nähnytkään. Tai joku VGA jakaja. Ihan selvästi. Saapa ainakin ränkkiä tästä matsista. Niin, sitä ainakin. Mennäänpä aukseen nuo loputkin kaapit. Tän on eka kaappihan tässä meidän. Täällä on bioskanneri, Mikä? jos sä haluut. Mulla on jo. Mä en tarvii. Ei lähtenyt kukaan kyllä helikopteriin. Taas syölissä saattaa olla pelaaja, mutta vähän tuntuu, että me ei ole välttämättä yksi. Mikäs se tämä? Hmm? Save. Uin. Nyt siellä on phone badgeri. Bone battery. Safe. Need to go to flashbang. Flashbang, dang. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämää. Katsoo kevääseen. Juuret Juha Tapio yhdessä. poistaa ton Ota- videon kohta. Tulee katsomaan. Ne kestää joka sään ja myrskyn. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämää. Katsoo kevääseen. Juuret yhden. Minuutti. En mä muista meneekö oikeasti noin. Mä menen kyllä ite makaamaan, kun mä oon aika helppo brain muuten. Pitäisikö toki ampuu vähän? Mitä tuolla on joku? Onks täällä? Ei vittu, se on escape pointti. Ammu se. Mitä? Mä tapoin sen. No niin, hyvä. Se oli escape pointilla. Se oli escape pointilla, mitä? Ai. Joku on jo juhlinut siellä ja sitten tulee... Mm. Minäpä latailen tässä aseen ihan rauhassa. Otetaanpa tuon mikroassemkeikin mukaan kerta. No, Kateella. enää tarvi pitkää afkaa.
2 sekuntia. Lähdetäänpä helikopterilla. B. Nyt se helikopteri lähti ilmaan. Ai niin joo, N-stä. Semikö? Niin, niin, joo. Jos sä painat N, niin se ottaa visiirin alas ja ylös. Joo, sen mä oon tiennyt. Mulla on kato tää kaasumaski. Vittu mä haluais käyttää panoksia näihin botteihin. En mä käytäkään. Mulla on joku 200 ammusta, kun mulla reinforced keississä niin kukaan ei voi ottaa niitä. On hyviä ammuksia. Nyt kyllä katsellaan vähän näitä laatikkoja. Muista, joka ikinen laatikko, mitä me katsotaan, voi olla Epstein-failit sisässä. Epstein-failit on 2 kokoiset. Joo, niin. Hei, mä sain repuun. Tämähän Hyvä. Epstein-failit on ainut asia, mitä me halutaan nyt. Hyvä noita videolta sanoa. 2 vanhaa Epsteinia. Sateen. Niin kato, 2 vanhaa Epsteinia lapsien pieksämää. Katsoo Tää ei pyörittää kartta kyllä kovin hyvin. Ei niin. Ei oo oikein tää peli ei oo niin optimoitu. 130, 100-160 on täällä. Mulla ei edes näy FPS. Mulla on tuolla nurkassa. Täällä sit saat ampua sitä vitun terassilta, niin varo. Koittaa juosta suoraan building C. Äsken pudottu 40 freimiin. Kyllä ei oo kovin optimoitu tää. No ei. Tää asetuksia säätä, niin kaikki pyörii oikein hyvin. Onks tää vittu aito? Ei. Jossakin kyllä juoksee, joten ne on varmaan botteja. Tää saattaa olla vähän oikeetakin. Mm. Tää on kyllä botti. Yläpuolella kyllä juoksee. 30 on kitara. Ota suojele hetki. Building C longoke private room key. Mä en tiedä, se on varmaan 3. kerroksessa. Meidän pitää alkaa... No, etitään vaan. Eikä mennä. Private room. Oho. Sano jos näet semmosen kuin private room. Tai joku mihin on, että tarvii avaimen. Joo. Vielä ylempänä Tossa on porukkaa. Tähän on tapettu. Nää on oikeeta. Muuten tulee ihan just. Muuten varmana tulee. Nää on spessuopseja. Onko siinä dogtagit? Oli tuolla Dogtech, tuolla yhdellä puolella. Meikä beittaa sen lataamalla. Saattaa ihan just muuten tulla porukkaa tänne. Tuollakin on kuollut tyyppi tuolla kaukana. Meidän pitää mennä vielä 1 ylemmäs muuta. Siellä ne just on. Siellä on meidän privaatti. Vai et se mennä encrypted safelle, jos uskalletaan. Siellä kyllä saattaa myös. Nää on näitä spesiaa. Yhdellä niitten pomolla on 300 tonnin ase. Tää aseet täydentää tässä. Se on falli. Se niitten ase. Mielestäni kyllä full auto, koska jos tosta nyt joku tänne nasaattaa. On muuten valmis, täällä saattaa naattaja alkaa lennellä näihin huoneisiin. Jos ekaan kerran. No niin. Vittu tää on kyllä, ei oo kyllä kivaa pelata, kun noi FPS näkyy tossa.
Mennään yksi ylempää. Alappa tulla. Ota. Always hide. No niin, nyt. Jatka pelkää FPS. Niinku se häiritsee tuolla vähän. Heiluu. Vaihtelee nuo numerot tuolla koko ajan. Täällä on Vector. En tykkää nähdä niitä. Ei voi ottaa riskejä. Aina jos yksikin luoti on puuttuu, niin se voi olla huono asia. Täällä saattaa kyllä olla jo. Se vielä... Joo, täällä nää on vain juoksennellut pitkin paikkoja. Vittu mä löysin sen. Minkä? Se on Encryptedin. Nyt joku hyvä täältä safeista. Mikä täällä on? What is this? Voi vittu, se on vaan 70 tonnin. Mikä? Ootellaanpa. 10 sekuntia. Katsotaan, että täällä on mitään Golden Lionia. Ei oo oikeesti vittu mitään. Niin. Mä maksoin tästä miljoonasta avaimesta, mutta no. Eka kertahan tuo vasta oli tuolla avaimella. Tosta muuten oil drum, jos haluat. Mä koitan etsiä niitä Epstein-faileja vieläkin. Sement. Sementistäkin saa rahaa. Täällä ainakin viimeksi oli se... Hei, onks tää se Commander? Ei. Täällä oli viimeksi se Commander. Commander Natsi. Commander. Täälläkin on lusikka. Lusikka. Katsellaan. Treat. Mikä on treat? Eikö hei tähän? Tää. En mä tiedä, voiko sä syödä? Mä pistelen tätä. Ai niin tää on tää injury control. Mitä se tekee? Eikä sä et saa kai sitten niin helposti murraa noita keho-osia. Onko Epstein-failit siellä? Ei ollut. Missä on Epstein-failit? Me halutaan tietää, missä on Epstein-failit. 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 Tässä mulla hyviä muistoja. Tuonne huoneessa, siellä on encrypted safe, niin sinne juoksi yhdet tyypit ja meikä rappusista kärvisti niitä ulos, tai sillä, että ne pääsi ulos sieltä. Miksi täällä ei oo ketään? Tuu sisään, se ovikin. Tästä löytyy. Tuolla on LCD, jos haluat. Mikä? Tuolla on siellä on SSD ja LCD, jos kelpaa. LCD. Saastaan kovaa levy. Mä löysin taas tämmösen sculpture, mutta tää ei oo semmonen kuulutan, voi vittu. Koen. Ois. Mikä? High energy fuel. Jos tää ois ollut semmonen sculpture, mikä mulla oli äsken, mulla ois taas ollut yli 1 000 000 tästä tavaraa. Tässä on vihui. Oikein. Ota ne kilowatilta. Mennäänpä nyt äkkiä sinne puintingiin, jotta mä pääsen mun avaimella sinne sisään ja... Vaikuttaa Mitäs kautta me mennään? Mennään däämin kautta. Tässä on kyllä mitään moodeja tässä mun aseessa. Ei oo mitään semiä eikä semmosia. Sit se on varmaan semi. Niin. Sit se on väkisin semi. Niin. Oh, eli paljon se Missä? Kuinka monta se voi... No minä tiedän, mä kuulen. Niin, sitä... Katoit sä kuinka monta... 350 RPM.
Se kyllä sitten voi olla fulli automaattik. Joo. No mun lasi on ihan jääs. No niin, nyt se sulaa. Ja mullakin. Sähän voit nostaa se, kun ei mä Niin näe voi. täällä vihui. Itse en kyllä nosta, kun mä oon täällä lämpimässä, niin täällä se ei oo enää semmonen outo. Siellä on Word, siellä on Discordi. Mm. Tuossa takana on jo. Ilhaa. Mikä vittuun 20 tonnin radion mä sain? Ei. Joo, mennään sinne nyt äkkiä sinne minun huoneessa. Mistä se? Talon C. Ei! Ei! Vittu! Oi! Molemmat jalat meni. Niin meni mullakin. Ei, kun mulla meni ihan mustaksi. Mullakin meni. Oikeesti. Onks sun medikki? Onks sulla On. edes tämmöstä juttua? Viu! Ei, Päästä mut pois. ei, siellä se juoksee. Ei se huomaa mitään. Vittu se ois saanut tosta niin helpot miljoonaa euroa. Mä luulin, että siinä on semmonen välikatto. Mulla on enää Siinä voi milkittejä. katsoa. Mulla on vielä 150 eestä onneksi. Anna. Ja tuo oli feikki. Anna. Anna Kuin milkitti. punaisen sulla. Ihan punaisella. No. Return the flavor rater. Mä haluun loput takas, jos siitä jää. 28. Kui vittu. Oli kyllä hyvä Älä liiku, idea. älä liiku. Se on joku. Niin on, se on botti. Oletaan aina, se on botteja. Saattaa olla oikeita. Koska toi ei edes huutanut mitään. Ei huutanut mitään. Allah Akbar! Otetaanpa helpot rahat, jos tää menis vaikka motelille päin. En tiedä, minne toi tuli. Go to the Templar Camp. No en mene, haastakaa vittu. No mitä äkkiä päästä sinne mun privaattiruumiin. Tossakin ois tossakin jalat. Oi. Ei. Kunto loppu. Loppui täälläkin. Se on tosi turvallista se tällainen vierekkä, että voi... Mm. Mitä otin 1-4x? Minkä sä otit? 1-4. Jaa, niin sulla on sama tähtä. 16x on kyllä hyvä. Mä en tiedä mitä se sinä teet. Joo. Miten sä voit laskea vihollisen pallikarvoja sen jälkeen, kun sä oot tappanut se. Niin. Sä voit laskea sen joka ikisen hiuksen. 1, 2, Mm. 3, 4. Tuolla vilahti joku mun mielestä. Tästä mä oon vaan skitsa. Ei taas tänne. Totta kai tänne, mun pitää päästä sinne mun private viittiin. Joku juoksee sinun takana. Mä otan tän. Mä otan tän siellä. Oliko edes oikein?
Ei. Ilöitä tykitystä vaikka jo oikein. Täällä on kyllä selvästi joku. Mä tapoin just 2. Kuole. Kuole! Kuole. Niitä on vielä. Eikä niitä nyt voi mitään Onks ne aitoja? Onks ne aitoja? On. Täällä on kunnon Marksman rifle, jos... Tapoin! No niin, hyvä. Täällä on ihan hirveästi milkittejä, mä otan nää meille tänne säilöön. Otta. Täällä on sulle tavaraa. Universal Keycard. Anna mulle, please. Joo, ota vaan, en mä tätä tarvitse kyllä muuta. Tätä mä en voi edes vielä katsoa. Tuo. Tän mä vaan finissasin. Missä se Universal? Tässä, tän tyypin luona. Mikä tässä on tää joku 16X? Ja, joo mitä? Kato tätä. Joo. Mä kyllä lähden sinne sviittiä vähän äkkiä. Onko ne käynyt siellä? Ei, ne on käynyt siellä jo. Vittu mitä läskee. Mut hei, meillä on Universal Key, tiedätkö mitä se tarkoittaa? No. No ja auksta mikä vaan ovi täältä, joka on lukkojen takana. No niin, menen huoneessa. Mä oon kaivannut melkein kuin floppy drive. Ei. Tähänpä vähän money. Mä kaiken ottanut täältä. Vitsi, noi oli kyllä niin kahvilla oikeesti. Meikä veti ne molemmat sillä, että menis tähän niihin. Nee. Tää on kyllä vaihtaa reppuja tän kanssa, mä otan kaiken. Täällä on niin iso reppu. Mulla on ihan vitsi isoja milkittäjä. Montako milkit? Mulla ase, joka ampuskin. Onko sulla olisi ihan saatana outo? Niin. En mä osaa tommosella semillä kyllä pelata. Mä kyllä saatan menettää aika paljon ränkkiä, jos nyt kuollaan. Eipä se haittaa. Missä se on tuolla ylhäällä? Mä muuten opettelin V-hoppaamaan CS-ssä jotenkuten. No niin, hyvä. Mihin sitä mun tarvitsee? Oli tänä aamuna vähän tylsää. Kaikki. Toi on aito. Mä käyn puukottaa tosta, toi on oikeesti aito. Testen half. Ei tää kun... Älä vaan kuole. Te iso lipas tässä on. Hei, mulla on 2 avainta tänne paikkaan. No niin, hyvä. Mä haluan kyllä tän chestrikin, jotta mä saan noin haulikon. No kyllä haulikon panokset ei tee varmaan mitään damakea, ne vetää varmaan 10 damakea, joka on vähän harmi. Täällä on granaatti ja saippua. Mistä no oikeesti oli repinyt nuo vitu Universal Keyt? Niin. Säästellä. Mä en löyä niitä vittu, niitä ei voi edes viiä kotiin. Tässä niistä storagea. Mä oon löytänyt koko elämäni aikana ehkä 2 semmoista, ja noilla oli vittu molemmilla yhdet. Jee. Eikä mennä tonne motelliin. Onko oikein? On, mä ammun sitä haulikolla. Minäpä tuun. Mulla on sitten